Kävelybuumi. Ajatusliikuntaa. Simo Frangén, kiitoksia, että otit minut kävelykumppaniksi. Lähdetään ajatuskävelylle kävelybuumin tiimoilta. Olemme siis Tampere-talon varjossa. Mikäs tämä lammikko tässä vielä takana me mahtaa olla? No me ollaan nyt siis Sorsa-puistossa ja toi on Sorsa-lampi. Viehättävä pieni lampi. Ja siellä on mitäs tämä liittyy? Onko sulla tässä jotain erityistä historiaa tämän lammen suhteen vai onko tämä nyt sattumoisin lähellä kotiasi oleva jorpakko? No tää, kun sä sanoit, että olisi kiva kävellä tässä kun jutustellaan, niin mä ajattelin ensinnäkin just toi, että varsin lähellä kotia, eli mä asun tuossa Tampereen Tammelassa, että sun matkaa sinne tommonen 500-600-700 metriä. Ja sitten mä ajattelin, että olisi hauska, kun tää on tämmönen pieni lampi, että kävellään tämmöstä pikkuympyrää koko ajan, niin ei päästä eksymään. Tämä kuulostaa hyvältä. Tämä kuulostaa oikein hyvältä. Ja tarinan mukaan sinä olet debytoimassa näyttelijänä tänä kesänä. Olettaen tietysti, että avit sen sallivat. Mikäs projekti tämä on? Se on mielenkiintoinen projekti, nimittäin tuolla Somerolla on Esa Kallion kesäteatteri, jossa on ollut muun muassa Padding-näytelmää, koska sieltähän on kotoisin siis Rauli Padding Somerjoki ja Unto Mononen on sieltä kotoisin, M.A. Numminen on sieltä kotoisin, joten se on tämmöinen kulttuuripitäjä, ihan vireä sellainen. Niin nyt kun viime vuonna olisi tullut 90 vuotta Unto Monosen syntymästä, niin piti silloin jo tehdä tämä kesäteatteriesitys sinne. Mutta kävi niin kuin kävi, eli eräs pandemia sitten jyräsi sen. Ja se siirrettiin sitten, että rauhassa voidaan tänä kesänä se hoitaa. Katsotaan nyt miten käy, mutta treenit on jo aloitettu. Meillä oli just tuossa eilen, eli nyt siis tätä tehdään tässä toukokuun puolivälin paikalla, niin eilen oli ensimmäiset live-treenit ja etätreenejä oli jo pidetty sitä ennen. Niin, mutta idea on siis se, että mä en ole varsinkin mikään näyttelijä, että mä oon esiintynyt paljon. Kyllä. Mutta no, niin kuin näyttelijä, kun mä oon tottunut esittää vain niin omia tekstejä ja olemaan minä itse. Miltä se tuntuu nyt kirjoittaa? Onko toisen tekstiä esittää? No se on mielenkiintoista, kun mä kysyttiin ja suoraan päärooli, eli Unto Monoseksi. Niin totta kai sitten vartelemaan. Sitten mä mietin, että onko tämä mun juttu, osaanko mä tehdä sitä. Mutta mä esitin itselleni kysymyksen, että olenko minä näyttelijä? Mä vastasin, että en ole. Mä kysyin, että oliko Unto Mononen näyttelijä? Ei ollut. Eli ollaan aivan samiksia. Eli mä oon paras ihminen maailmassa näyttelee Unto Monosta. Unto Mononenhan siis niille, jotka eivät tiedä, niin kuuluisa tangosäveltäjä. Mikä sun suhde on tangoon? Eli mä en oo yhtään tanssi-ihmisiä, en tango-ihmisiäkään. Kyllä mä oon punk-sukupolven kasvatti, vaikka en siltä näytä, koska mulla on kravatti päällä. Mutta en rockin ja semmosen länsimaisen populaarikulttuurin kasvattama ihminen. Eikö Ska-bändillä ollut kravattia? Mutta se on oikein se vähän sitten kunkahtavaa kuitenkin oli se. Joo, kyllä Ska. Joo, niillä usein vielä oli valkoinen kauluspaita, musta asu ja musta kravatti. Mutta että jännittävää, että hieno olisi kyllä toi toteutus, että vie tässä iässäni tekisi uuden aluevaltauksen sinne teatterin puolelle. Tämä kuulostaa loistavalta yhdistämältä sinun tunnetut esiintymistaitos ja myöskin niin kuin hienostunut komiikan taito yhdistettynä tämmöiseen kesäteatteriperinteeseen. Mä olisin kuvitaan, että se kuulostaa niin kuin ulkoapäin katson ainakin ihan jackpot-idealta. Tässä on se mielenkiintoinen, tämähän on niin kuin musiikkinäytelmä, eli tässä siis tangoakin paljon lauletaan ja niin poispäin, mutta mä sanoin heti, kun mua siihen pyydettiin, että mä en osaa laulaa. Mutta onneksi on niin, että Unto Mononen ei myöskään ollut laulaa, ja hän oli siis tangon säveltäjä, soitti myös kitaraa. Niin, Unto Monosellahan kävi niin huonosti, että nuorena oli kitarisaleikkaus, joka epäonnistui, niin sen jälkeen hän ei pystynyt laulamaan. Eli niin se on mun näyttelijätyökannalta, se oli onni siis sikäli, koska mä en osaa laulaa, niin mä pystyn nyt esittämään hänen roolinsa, koska hänellä ei ole laulurooleja. Mutta kerropas omasta suhteesi liikuntaan. Onko sulla joku erityissuuden liikunnallistimesta tai tätä Sorsa-lampikkoa kohtaan vai mikä siinä on? Mä oon lukenut jostain, että sä ainakin sulkapalloa ja oliko peräti jääkiekkoakin olet pelannut. Kuitenkin jos vertaa meitä kahta, niin ottaa vaikka valokuvavertailu vuoteen 1995, jolloin oma humoribändi perustettiin, niin mä oon muuttunut paljon. Sinä mielestäni et ole muuttunut yhtään. Niin joo, vähän paljon nuortunut. Mutta niin. Juuri muuta ei. Mikä sun liikunnallinen salaisuus on? Ei siinä ole salaisuutta, vaan se, että mä oon kyllä aina liikkunut paljon. Että silloin nuorempana tosiaan semmoinen jääkiekko, niin mä olin
Mähän siis olen tuolta Länsi-Suomesta kotoisin, en Tampereelta, vaan olen syntynyt Ulluvilassa Porin lähellä ja sitten kukkeimman nuoruuteni vietin Nakkilassa, jos pääsin ylioppilaksi, niin mä pelasin Nakkilan Nastassa juniorina jääkiekko, oli ykkösketjun se maaleja tekevä taitava keskushyökkääjä. Wow. No, pääsin vähän kato kehumaan. Joo. Tätä on vaikea verifioida. Ja sitten pelasin Nakkilan patereissa lentopalloa ja Nakkilan Nastassa pelasin myös jalkapalloa. Ja näistä niin se jääkiekko jäi harrastukseksi. Kyllä, mä aikuisvuosina niin olen pelannut paljon sulkapalloa. Sulla on hyvin monipuolinen palloilu. Joo, ja nimenomaan mä sanoisin, että mailapelit on niin mun juttu. Ja sitten toi salibändiä olen pelannut semmoisessa niin harrastusporukassa parikymmentä vuotta. Eli kyllä mulla on, minkä huomasin, rasitusvammasta just, että mulla on niin 2-4 kertaa viikossa on liikuntaa. On, että ehkä se on se ero meidän kesken. Se voi olla. Se voi olla juuri siinä se. Ja mä huomasin, että tulit tänne meidän tapaamisen nyt pyörällä. Eli mitäs tämä arkiliikunta, tämä nytkin ollaan ikään kuin ajatuskävelyllä, niin onko tuolla tapana luoda aivoihin tilaa harrastamalla myös arkiliikuntaa? No, sitä mä en... Tuosta mä en tiedä, niin kuin, että liittyykö ne jotenkin toisiinsa. Mutta sanotaan, että arkiliikunta on mulle sillä lailla tuttua, koska mulla ei ole autoa. Niin, mä liikun siis kävellen polkupyörällä ja sitten busseilla tai junalla. Jos mennään. Ja nykyään myös raitio voi olla kohta. Niin, eli sitä tulee sitten, mä asun 5. kerroksessa, niin se on mulle kunnia asia, että kun muutaman kerran käy ulkona päivässä, niin mä aina menen siis portaita pitkin. Niin sinnehän tulee väkisin niin huomaamatta. Kyllä tulee. Liikuntaa, kun portaiden nousuhan on vielä tehokkaampaa kuin tämmöinen tasaisella maalla kävellä. Mutta sitten taas niinku toi just on jännittävä, kun monet sanoo, ja monet varmaan on niin, että ne lähtee kävelylle ja saa siinä niinku mietittyä suuria ajatuksia. On sitten taas jotenkin niin semmoinen yksiulotteinen, että jos mä ajattelen, niin mun pitää niinku lopettaa muu toiminta, että sitten mä istahdan ja alan ajattelemaan. Et jos mä kävelen, niin mä alan tässä niinku, kattelee kaikki, että tossa on tommonen orhava menee tuolla ja tossa on vettä, Herran Jumala. Ja sit mun pitää katsoa, ai nyt vasen jalka, oikea jalka. Tämmöstä, niin se sekoittaa mun ajatukset. Mutta muut voi tehdä, miten tekee, niin mä en lähde niin ajatuskävelylle. Se ei ole mulle se juttu. Hyvä maisteri Frangin, jatketaan kohta muun muassa huumorin syvimmästä olemuksesta. Kenties puhutaan sinun esikuvistasi, jos sellaisia on, tai inspiraatiolähteistä ja ylipäätään tulevaisuudesta. Kiitoksia. Kiitos.